Open Ocean on suomalaislähtöinen pääomasijoitusyhtiö, joka sijoittaa eurooppalaisiin ohjelmistostartuppeihin. Ja meidän fokuksessa on dataintensiiviset, nuoret, nopeasti kasvavat ohjelmistoyhtiöt. Ja tosiaan Euroopassa sijoitetaan niin kutsuttuihin A-kierroksiin. Mun mielestä GreenStep on asiakaslähtöinen asiantuntijaorganisaatio, jonka kanssa on tosi helppoa ja suoraviivaista tehdä yhteistyötä. Yhteistyöhön kuuluu meidän pääomarahastojen back-office-palvelut ja sinne kuuluu rahastojen kirjanpidot, pääomakutsut, niiden seuranta, viranomaisraportointi ja sijoittajaraportointi. GreenStepin tiimissä hyvää on se, että siellä rahastoraportoinnin ja rahastohallinnoinnin asiantuntijat toimii tiivissä yhteistyössä kirjanpidon kanssa ja näin ollen siitä saadaan kyllä tosi paljon hyötyä ja synergioita. Lähtötilanne oli se, että meillä oli jo tietyt toiminnot ulkoistettuna, mutta haluttiin vielä sitten niin kuin tarkentaa sitä ja sujuvoittaa meidän omia prosesseja ja myöskin vapauttaa meidän omaa työaikaa muihin asioihin. Meillä oli odotukset aika korkealla yhteistyön osalta. Meillä oli paljon asioita pöydällä, meillä oli aika tiukka aikataulu ja näiden osalta päästiin kyllä tosi hyvin käyntiin. Tärkein asia yhteistyössä on kuitenkin se luottamus ja se niin kuin yhteistyön avoimuus. Meillä yhteistyö jatkuu ja laajenee. Open Oceanillahan uusi päärahasto käynnistynyt syksyllä ja tullaan tekemään yhteistyötä GreenStepin kanssa myös tämän uuden rahaston osalta. Lämpimästi voin suositella GreenStepia myös muille suomalaisille pääomasijoitusyhtiöille. Lähinnä, jos ei halua tehdä kaikkea itse ja haluaa luotettavan ja tarkan yhteistyökumppanin.